Nutivaara takaisin Masurille. Kuusela on rinnalla. Antaa painetta Bonsakseen. Vastaa Maxwell laidassa. Tappara ottaa kiekon. Vähän epäonnistunut purku. Masur katkaisee viivalla. Siitä ei kuitenkaan vetolinjaa aukea. Kuusela on hyvin koko ajan etäisyydellä. Sitten Ben Maxwell. Ja vielä vajaa 30 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Maxwell pelaa siihen maalin kulmalle. Siitä lähtee Junttila. Nutivaara. Junttila. Junttilalla on tilaa tiivistää vielä peli siitä maalin kulmalta. Nutivaara. Levitys. Nutivaara uudestaan. Ei lähde vain laukaus. Nutivaara. Ei pääse. Nyt lähtee laukaus, mutta lipsuu ohi maalista. Edelleen painetta tulee. Bonsakseen taklaa Maxwellia. Viimeisiä viedään. Tappara selvittää tämän alivoiman. Jälkilöylyt käynnissä. Nutivaara kääntö maalille. Poppaa pahasti. Ivan Humla tulee. Pelaa paikan. Maxwell laukoo. Laukoo uudestaan ja ohi maalin menee. Pari minuuttia ottelun varsinaisessa peliaikaa jäljellä. Ivan Humala maalin taustalla. Bonsakseen tulee puolustamaan. Tapparalla on hyvin maalin edusta varmistettuna. Christian Kuusela kiekossa. Kuusela. Ja näin vajaa pari minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ryan Glenn. Hienosti oli Tappara nelikolla siinä. Paletti nyt kasassa. Molemmat kärpäviisivät siinä pyrki tulemaan, mutta toistavasti pelasi Tappara nelikko. Molemmat nelikko. Peltola. Malinen ei pääse laukomaan, mutta tulee päätyyn. Niemelä vastassa. Malinen taistelee kiekon Peltolalle. Sitten mailat välissä. Mäenalanen. Teemu Aalto ottaa vastaan keskialueella. Peltola. Peltola pelaa alakertaan. Aalto. Tömmernees. Tömmernees takaisin Aallolle. Nyt on laidalla tilaa. Siitä lähtee Tapparan hyökkäys. Peltola ohittamaan Spängiä. Späng saa miehen kuriin. Kiekko Laatikaiselle. Siitä Laatikainen, Erkinjuntin taklaus. Dan Spang ottaa luistimet alle ja tulee keskialueelle saman tien nostamaan. Tömmernees vastaan Donskoi. Donskoi ajaa laitaa, pyörällä kyttää siinä rinnalla. Aalto heittää kiekon vain ränniin. Spang ja näin lähtee käyntiin kolmannen erän ja varsinaisen peliajan viimeinen peliminuutti. Jonas Donskoi tulee siitä alueelle sisään. Kolmannessa erässä ei maaleja ole nähty. Donskoi, Kemppainen. Laidassa Henrik Haapala. Kiekko viivaa. Laatikainen täräyttää. Ja Metsolan kylmän viileä torjunta. Tasasta on väätä. Toisesta on väätä ja tiukkaa mennään. Terve tietenkin haluaa tässä. Kotietu on ollut Raksilassa. Sitä ei voi vähetellä yhtään. Kuinka iso on se, että jos Tappara vietää tämä avausottelu. Se on iso. Iso sulka on sattuu. Ja Terve se kyllä tiedostaa. Haluaa voittaa kotonaan. Koska kotietusarjassa on kuitenkin kerti. Siinä oli se Ben Maxwellin paikka. Ja Metsolan hihaan se laukaus vähän vielä ottaa kippoketta myös. Joo, pelasi ovelasti sieltä maalin takaa. Tiesi, että Maxwell tulee sieltä ja antaa. Pikku se on pienessä kulmassa ja Metsola pääsee siihen peittämään kulmaan. Hyvin Maxwell takanurkkaa yritti. Tästä lähtee Tappara. Vielä on vajaa minuutti jäljellä ratkoa tätä varsinaisen peliajan puitteissa. Kääntö päätyy. Metsola on pysäyttämässä. Antaa siihen Saravolle. Saravo, Erkki Juntti ei saa kiekkoa Nutivaaralla ja sitten loistavasti heittäytyy siihen Steven Dixon vielä eteen ja linjamies on ankarana. Näyttää, että kiekko on keskialueen puolella ja käy vielä pointtaamassa sitten ruotsalaiselle Adam Masurille sen kohdan, että titta. Kyllä, lähellä se on. Tässä nähdään. Tässä ei se hirveästi yli ole, mutta... Ei se tarvitse hirveästi yli ollakaan. Ja ei muuten edes käy yli, että kyllä Masurilla siinä pointti oli. Kiekko oli sisällä. Ei käynyt keskialueella ainakaan mun silmillä. Linjamies tuomionsa suorittaa ja sitä täälläkin kunnioitetaan. Donskoi vielä tullaan. Viimeisiä Donskoi veivit rystypuolelta ja kiekko ohi maalin. Donskoi uudemman kerran. Ottaako Kärpät vielä reppu selkää? Viivalta lähtee laukaus. Tappara peittää. Ja nyt on vielä yhden vastaiskun paikka. Haapala. Nosto päätyy. Muutama sekunti Nutivaara kiekkoon, joten ensimmäinen finaaliottelu keväällä 2015. Se menee jatkoerä ratkaisuun. 60 minuuttia numerot taululla. Tasan 2-2. Kolmannessa erässä ei maaleja. Kärpille tänään varsinaisella